Mitkä ovat yleisimmät sisäilmaongelmat? Kosteus- ja homeongelmat. Huono ilmanvaihto. VOC-yhdisteet. Radon. Miten ongelma ilmenee? Kosteus- ja homeongelmat ilmenevät tunkkaisena ummehtuneena hajuna ja hengitysoireina. Huono ilmanvaihto ilmenee tunkkaisena raskaana ilmana sekä hiilidioksidipitoisuuden nousuna, joka johtaa väsymykseen ja keskittymisvaikeuksiin. VOC-yhdisteet ilmenevät epämiellyttävänä hajuna, päänsärkynä, pahoinvointina sekä hengitysteiden ärsytyksenä. Radon ilmenee keuhkosyövän riskin lisääntymisenä. Asbesti. Kreosootti. Asbestiongelma ilmenee silloin, kun asbestikuituja vapautuu sisäilmaan, joka aiheuttaa asbestoosia, keuhkosyöpää sekä mesoteliomaa. Kreosootti ilmenee tunkkaisena tervamaisena hajuna, joka aiheuttaa limakalvojen ärsytystä. Radon. Radon on radioaktiivinen kaasu, joka on peräisin uraanin hajoamisesta maaperässä ja kalliossa. Pitkäaikainen oleskelu tiloissa, joissa on suuri radonpitoisuus, lisää merkittävästi riskiä sairastua keuhkosyöpään. Kreosootti. Kreosootti on monista kemiallisista yhdisteistä koostuva tumma, tahmea aine, jossa on voimakas haju. Kreosootin käyttöä on rajoitettu tai kielletty sen terveys- ja ympäristövaikutusten vuoksi. Kreosootti on voimakas karsinogeeni, mikä tarkoittaa, että sillä on syöpää aiheuttavia ominaisuuksia. Asbesti. Asbesti on kuitumainen mineraali, jota on historiallisesti käytetty monissa teollisuuden aloissa. Asbesti on kuitenkin todella haitallinen terveydelle, ja sen käyttöä on rajoitettu tai kielletty monissa maissa. Asbestin kuidut ovat erittäin ohuita ja helposti hengitettäviä. Kun kuituja hengitetään, ne voivat aiheuttaa vakavia terveysongelmia, kuten keuhkosairauksia, syöpää ja asbestoosia. VOC-yhdisteet. VOC-yhdisteet, eli lyhenne sanoista Volatile Organic Compounds, ovat orgaanisia kemiallisia yhdisteitä, jotka voivat helposti haihtua ilman mukana. Nämä yhdisteet voivat esiintyä kaasumaisessa, nestemäisessä tai kiinteässä muodossa huoneen lämpötilassa ja paineessa. Ihmisen toimintaan liittyviä VOC-lähteitä ovat muun muassa autojen pakokaasut, teolliset prosessit, maalit, liimat, liottimet, kosmetiikka- ja kodinkoneet. Joissakin VOC-yhdisteissä on tunnistettu terveysriskejä, kuten syöpäriski, ärsytysoireet ja hermostovaikutukset. Kestävät sisäilmakorjaukset tiivistämällä ja pinnoittamalla. Innovatiiviset ratkaisut sisäilmakorjauksiin keskittyvät rakenteiden elinkaaren pidentämiseen vastuullisesti, vähentäen jätteen, raaka-aineiden ja energian käyttöä. Biopohjaisen tiivistys- ja pinnoitusmateriaalin käyttö välttää tarpeettoman purkamisen, vähentäen ympäristövaikutuksia ja optimoiden kustannuksia. Menetelmän keskeisiä periaatteita ovat: vähäinen purkaminen, vähemmän jätettä, matala energiankulutus, ympäristöystävälliset materiaalit. Vähäinen purkaminen. Korjaukset kohdistuvat vuotojen tiivistämiseen ja pintojen pinnoittamiseen, halliten haitta-aineita ja parantaen ilmatiiveyttä ilman tarvetta materiaalien vaihtoon tai hävittämiseen. Vähemmän jätettä. Välttämällä purkutöitä prosessi tuottaa merkittävästi vähemmän rakennusjätettä. Matala energiankulutus. Olemassa olevien materiaalien korjaaminen vaatii vähemmän energiaa kuin uusien raaka-aineiden valmistus ja kuljetus. Ympäristöystävälliset materiaalit. Biopohjainen pinnoite tarjoaa kestävän ratkaisun säilyttäen rakenteiden kestävyys ja toimivuus. TKR-2-komponenttipatruunat. TKR-2-komponenttipatruuna on suunniteltu helpottamaan ja nopeuttamaan erilaisten rakenteiden, kuten halkeamien, lattia- ja seinän rajojen, seinän ja katon rajojen, ahtaiden paikkojen sekä putkien läpivientien tiivistystyötä
Patruuna toimii yhteensopivan puristinmekaniikan ja sekoitussuuttimien kanssa, mikä mahdollistaa tehokkaan ja tarkan tiivistyksen. TKR2-komponentti patruunan käyttö vähentää materiaalihukkaa ja rakennusjätettä työmaalla, sillä se mahdollistaa tarkasti mitoitettujen tiivistysmateriaalien käytön ilman ylimääräistä hävikkiä. Tämä tekee siitä ympäristöystävällisen ja kustannustehokkaan ratkaisun erilaisiin tiivistystarpeisiin. TKR-ruiskutus. TKR-IV-ruiskutus on tärkeä osa sisäilmaa. Ilmanvaihtokanavat tuovat puhdasta ilmaa sisään ja likaisen vievät ulos. Mikäli tuloilmakanavat ovat epätiiviitä, ne voivat kuljettaa mukanaan IV-kuilusta kuituja, pölyä ja muuta sisälle. Sen lisäksi, että tämä aiheuttaa energiahukkaa ja sisäilman epätasapainoa. Yksi tärkeimmistä tekijöistä on huoneistojen alipaine. Alipaineen taso vaikuttaa ratkaisevasti terveyteen, asunnon kuntoon, energialaskuun, asumisviihtyvyyteen sekä vedon tunteeseen. Ruiskutukset voidaan suorittaa rikkomatta rakenteita aina 35 metriin asti. Kanava voi olla pysty tai vaaka. Ruiskutus ei häiritse talossa asuvia hiljaisuuden ja aineen hajuttomuuden takia. Käytettävä aine on M1-luokiteltu. Aineella on IV-kanavissa BS1D0 paloluokka. TKR-ekologisuus. Vihreän siirtymän avulla voimme vähentää nopeammin päästöjä ja hillitä ilmastonmuutosta sekä säilyttää ja parantaa ympäristön tilaa. Vihreä siirtymä on Suomen talouden etu. Se parantaa kilpailukykyämme ja rakentaa hyvinvointiamme planeetan rajoissa. Kasviöljypohjaisten pinnoitteiden käyttö edistää siirtymistä pois fossiilisiin raaka-aineisiin perustuvista tuotteista. Tämä on tärkeä askel kohti kestävämpää rakentamista ja pinnoitemateriaalien ympäristöystävällisempää käyttöä. Biopohjaiset TKR-tuotteet valmistetaan ekologisesta kasviöljystä, mikä vähentää fossiilisten raaka-aineiden käyttöä ja tukee uusiutuvien resurssien hyödyntämistä.